No niin, tänään olisi tarkoitus sitten laittaa tämä kajakki kalastuskuntoon. Eli päivän ohjelmana olisi liimata tällaisia, miksi näitä nyt kutsutaan, pohjakappaleita. Itse runkoon, sitten pohjakappaleita laitetaan vain just joku lukitaan kiinni. No. Lukitaan kiinni näin. Ei liiku mihinkään. Tällä hetkellä meillä on nyt 2 vapaatelinettä ja 2 juomatelinettä. Ja myöhemmin ehkä voidaan katsoa mitä näihin keksitään. Ja sitten on tietty melapidikkeitä. Jos mä just jotenkin tälleen laittaa se. Sitten kun nostaa siiman vedestä, niin sit tämän pitäisi suojata koululta. Ja itse asiassa nyt tällä hetkellä kun kuvataan, niin näistä kajakeista on tullut päivitetty versio, jossa on niinku valmiina melapidike, mutta ne taisi olla jotenkin tälleen. Joka on muuten ihan hyvä, mutta me laitetaan näin päin. Just sen takia, että nää sitten mahtuu just tähän tälle päälle. Ja sit pitäisi vielä keksiä ja päättää, että mistä aloittaa. Sitten tähän väliin mä voisinkin sanoa, että muuten löysin ratkaisu siihen, että jos melotessa tulee perse kipeäksi, retkeily istuinalusta penkin alle, niin auttaa heti. Ei maksa paljon mitään. Heti mukavampi istua. Ei tarvitse vaihtaa penkkiä tai tilata netistä mitään. Netistä mä koitin katsoa, että pysyykö onkivapa tällaisessa, mutta mä en oikein löytänyt mitään. Nämä on enemmän tarkoitettu ilmeisesti virveleille. Kyllä niinku pysyy tässä tai niinku mahtuu, mutta ne luisuu siitä alaspäin. Joo, se ei tällaisenaan pidä. Tää on kyllä ollut hyvä vapa ja oikeastaan vois katsoa, jos ottais taas luvan käyttöön tuossa kesällä. Nyt jos mä istun tässä. No tällaisen periaatteessa joo pysyis paikallaan. Siis onkin vapa edelleen. Otetaan tässä kohtaa. Pitäisikö laittaa valot, että näkee osuuksella tuohon onkeen? Hyvä huomio sekin. Sitten se on kyllä kans tosi suosittu tää, että moni laittaa tuonne taakse niin ne pakin, mihin saa siihen pakin sivuille laitettu nää vavat tälleen pystyyn. Pitäisikö semmonen katsoa joskus myöhemmin? Niin joo. Hajottaa kun näitten mukana tuli mikä? Kaksipuolinen kiinnitystarra. Ei tämmönen nyt vittu mitään pidä, jos ollaan vesillä. Ei varmaan pidä. Siksi vetää se PVC-liimalla. Mikähän taka-ajatus tässä on ollut? Mä en suostu uskoa, että tää pitää missään vesillä. Mut niin, voihan näitä tietty käyttää johonkin muuhun tiettyyn. Ja ennen kuin liimataan mitään paikalle, niin nyt on hyvä käydä tämmönen simulaatiokierros tässä läpi, että no niin, nyt on kunnon kalakeli ja tässä on hyvä paikka kalastaa. No tyyliin matonge vois vaikka ottaa ottaen huomioon tonne keulan alueella saattaa joku pitkä hiasen tai joku pakin, niin mahtuisi tyyliin onkivapa. Tai sitten jos virvelivapa on tässä jotenkin tälleen näin, niin ottaa siitä ja tästä näin vapaa ulos ja piuu. Ja tää on oikeastaan aika passeli paikka tää ämpäri mulla, kun on pidemmät jalat. Tänne mahtaa kylmällä. Se taitaa olla yksi sama kumpaan päähän sen laittaa, kun on tommonen taitettava kylmälaukku. No niin, nyt tulee kala. Ja sitten ottaa siiman tästä näin, ettei osu runkoon, mikäli on just semmosesta kohdasta, toi ei riitä toi melo. Sitten tästä näin. Nyt oli
komea ahven. Näin. Mutta mites sitten itse melonta? Onko nää? Luulen jo, että 2 eteen ja no sun kanssa pitää vielä järkeillä, että mihin noi laittaa. Lattialla on vähän hankala melo. Mitäs jos mä laittaisin vapatelinen ja juomatelinen näihin? Pysyisikö noin paikallaan, jos mä tossa testailen? Voisiko se pysyä siinä? Joo, mennäänkö tälleen vesille? Ei. Tää onkin hyvä, että tän saa kiristettyä. Näin. Mitä sä laittaisit sit sen ongen tuohon pidikkeeseen, sitä mitä sä demonstroit, että jos mates pohjaa vasten, niin onko se silloin tiellä ton matalan? Hyvä kysymys. Ai se meillä siltä siihen osuus. Pitäisikö noista vaihtaa tuohon venttiilin viereen? Hei, no niin, hei. Tää on parempi näin päin. Mut nyt tässä se joikin vaan pysyy. Noniin. Nyt se ei ainakaan osuus. Joo. Aika pitkälti joo. Venttiilien viereen tähän, joo. Sitten pitäis katsoa noitten sun puolelta. Me tarvitaan varmaan sekä sun mela että mun mela, ettei kummankaan melassa tuossa meidän. Nyt kun mainitsit, niin hyvä pointti. Näitä juomapulloa nyt ei kyllä, että osuu vaikka se olisi tossa, mutta sitten ton kanssa, niin Ottaa itse ton pidikkeen pois sen melonnan ajaksi sit kun asettuu kalasta, niin laittaa ton, mut sit vaan se, että tässä on nyt sun vapa, niin no niin, tässä on hyvä paikka. Tosta noin ja sit saat siitä. niin sekin olisi yksi tapa. Ja itse asiassa se on sit tässäkin tiellä, että jos on nyt tälle tiellä tästä, niin se on varmaan pakko tehdä sit niin, koska jos tää laittaa taaksemassa, niin sit se on sulla tiellä ja no en mä kyllä oikein tästäkään. Ei, se on liian tolleen. Ei toimi, se on pakko laittaa näin. Tai mihin se laittaa niinku melonan ajaksi sen matoon, me laitaanko se niinku... Jos tämä demonstroi. Niin tuohon itse tämän narulin alle vai? Tai tänne keulan alle. Niin keulan alle. Niin. Niin. Sitten tän niinku muuten liimaisi tähän, tän pidikkeen, mut sitten ottaa vaan niinku tän ja tän osan irti siitä niinku melonan ajaksi. Niin. On se. On. Se osut siihen melkein kuitenkin. On tää kyllä vähän selvä miellyttävästi, että itse asiassa nyt mä kelasin sitä, että nyt kun nää penkit on tälleen, niin ei tuonne sun taakse edes mahtuiskaan sitä ihme pakkiviritelmää, että olisi näin vavat pystyssä. Ei kyllä se parempi on näin. Tän niinku liimaisi tähän, mutta pitäisi tätä osaa irti silloin kun meillä on. Pakko. Ja sitten kun pysähtyy kalasta, niin sit laittaa sitä. Niin. Alun perin mä meinasin tilata näitä 6, mutta näitä oli enää 5 jäljellä, niin nyt miettii, että pitäisikö tää joku laittaa talteen vai? Yksi vaihtoehto olisi se, että kun näihin saisi GoPro-puomi. Eikö laiteta paikalleen? Näin tehdään. Ei sit otettu sitä huomioon, että voisi kuitenkin tuon melaspidikkeenkin laittaa myös. Se voisi olla ihan fiksua. Kyllä haluaisin tuon lokon päälle, mutta ei tarvitse olla vaihtoehtoa. Peittäisikin tähän. No tällä taas on parempi. Sitä mä just muuten äsken hiffasin, että tätä osaa sitten välttämättä pakko irrottaa, koska kun siinä ei kuitenkaan sitä itse onkee, niin tämmötä niinku näin nyt tässä on kameran tiellä, vaikka osaa tuossa kun sitä onkee. Hyvä huomio. Onks tää sun mielestä millainen tää korkeus? Ihan
sopiva. No vesiraja on jossain, pitää kuitenkin vesiraja. Vesiraja on just jossain tässä tän sauman kohdalla. Nyt tulee mieleen toi, että missä on näitä vastaavia YouTube-videoja kattonut näistä liimaamisista ja niissä monesti just hiotaan ne pinnat, niin toi itse asiassa se myyjäkin sanoi, että voi ja kannattaa hioa molemmat pinnat ennen liimaamista. Että tarttuu paremmin. Sitten on jo nähnyt, että kannattaa kans ympätä toi kyseinen alue näillä teipeillä. Ettei se liima sitten leviä sen ulkopuolelle. Mitenkä tää venttiin? No joo, tohon venttiiliin kyllä haluais Se on vähän hankala sitten. Saatiin avata toi. Toivottavasti tää nyt ei oo liian lähellä, mutta ei halus kyllä myöskään laittaa liian kauaskaan. Tää on kyllä ollut hyvä kajakki. Tässä mitä on nyt aika ja kelit sallinut, niin montako hyvää reissua me ollaan jo tehty. Ja jostain syystä näyttää siltä, että kesällä nimenomaan tehdään lisää. Kelatkaa niinku sitä fiilistä, että kun on ilmatäytteinen kajakki ja sitten aukeaa niin monta ovea heti ja paikkoja mennä kalaan, mihin ei rannalta pääse. Tai mistään sillalta. Pitäis lukea noi ohjeet, mutta kun semmonen on ihan yliarvostettua. Asioita, joita kukaan ei tee vaikka pitäisi. Se voi olla, että Erno on ihan ite mennyt laittamaan. Semmosta sattuu. No niin, katsotaan jos tää nyt menis silleen niin kuin mä ajattelin. Noniin, nyt. Elikkä uusi yritys. Olisiko sittenkin näin päin panee? Kun tässä on tää lokitusjuttu. Jos enää 2 melapidikettä jäljellä, niin sitten olisi niinku siinä. Sitten pitäisi odottaa yli vuorokauden, että jämähtää juttu pysyvästi. No niin, tänään on torstai, eli se meinaa sitä, että nämä on nyt saanut jämähtää yli 36 tuntia. Eiköhän luulisi jo siinä kohtaa kyllä väkisinkin pitänyt. No ei hievaanakaan. No niin, ihan kun nää ois tullut valmiina näitten mukana. Sitten voitais vaikka testata näitä melapidikkeitä, eli näin. No niin. Ei hievaanakaan. Jos nyt leikitään, että täällä vaikka onkin vapaa, niin ei oo missään tiellä. Ja jos nostaa onkea ja siimaa osuu johonkin tähän näin, niin tämähän on just hyvä. Mä oon nyt laittanut nää silleen, että kaikki on samaan suuntaan, eli työntö ja lukko auki. Näin. No on
kyllä jämpti nyt. Tää on just hyvä tällä. Sitä mä mietin, että jos noista pohjakappaleita olisi ollut 6 kappaletta, niin olisi voinut ehkä laittaa 2 tänne taakse, mutta se olisi eri juttu, mitä niihin olisi sitten laittanut. Tietty voisiko aina jälkeenpäin sitten liimailla, jos keksii ja tarvii jotain. Eikö se ole selvä, että tästä on hyvä jatkaa, niin on hyvä mennä sitten kalan tällä setillä. Ja eikä enää muuta kuin kajakki tyhjäksi ja nähdään vesillä.